Tervehdys. Tervetuloa psykoterapiaan. Mun nimi on Kimmo Tapiala ja mä olen psykoterapeutti. Toteutan psykoterapiaa sekä pitkänä, esimerkiksi Kelan kuntoutuspsykoterapiaprosesseina, että sitten lyhyempinä elämän tilanteen tarkastelun, suunnan etsimisen ja hyvinvoinnin kohentamisen lyhytterapioina. Mä olen valmistunut psykoterapeutiksi vuonna 2012 ja vuodesta 2013 toteuttanut Kelan kuntoutuspsykoterapiatoimintaa. Olen työskennellyt kriisi- ja perhetyössä Punaisessa Ristissä yli 12 vuotta. Olen kouluttanut terapiaan liittyviä asioita ja työyhteisöjen kanssa paljon toiminut työhyvinvoinnin ja työkykyisyyden teemoissa. Yksilöille, pariskunnille, aikuisille ja nuorille tarjoan tätä psykoterapiaa. Ja erilaisilla toteutustavoilla verkossa livenä. Voit tutustua vapaisiin aikoihin. Tai sit voit vaikka soittaa, niin jutellaan muutama sana ja katsotaan, että mikä toteutustapa sulle olisi paras. Sä oot hyvällä matkalla, joka kohentaa hyvinvointia. Kun katsoit tämän videon, niin oot kiinnostunut satsaamaan omaan elämääsi ja hakeutumaan terapiaan. Tervetuloa.